No niin, lämpimästi tervetuloa kaikille tähän Tukea ja vertaisuutta meille hankkeen ensimmäiseen ME/CFS-tietopäivään tänne Tampereelle. Kiva nähdä, että ollaan saatu näinkin paljon porukkaa tänään tänne, niin ollaan ilahtuneita siitä. Tosiaan mun nimeni on Martta Lampainen ja mä toimin tässä Tukea ja vertaisuutta meille hankkeessa hankepäällikkönä sekä palveluneuvonnan suunnittelijana. Ja ihan muutama sana tämän tapahtuman käytännön järjestelyistä ennen kuin mennään itse asiaan. Eli tämä tapahtuma toteutetaan hybridimallilla, joka tarkoittaa sitä, että meillä on myös etänä linjoilla seuraamassa tätä striimiä. Eli meillä on tuossa kamera ja kuvaus päällä ja myös etäyleisö näkee ja kuulee allekirjoittaneen ja hänen esityksensä nyt paraikaa. Ketään osallistujia ei kuvata, eli nyt kuvataan vain ja ainoastaan minua sekä kello 13 puhujaa. Eli kukaan osallistuja ei joudu kuvatuksi, sitä ei tarvitse pelätä. Ja tästä tapahtumasta jää myöskin tallenne tästä avauspuheenvuorosta sekä asiantuntijan puheenvuorosta, joka on myös jälkikäteen nähtävillä YouTubessa. Eli siihen voi myös palata jälkikäteen näin halutessaan. Sitten vielä nopeasti päivän ohjelmasta. Eli nyt pidetään tosiaan avauspuheenvuoroa, joka kestää 12.15 asti ja sen jälkeen alkaa virallinen kahvitarjoilu. Meillä on kahvitarjoilu paikalla olijoille myös ihan non-stoppina koko tapahtuman ajan, mutta pidetään vielä ihan oma kahvittelutuokio herkkujen kanssa sitten 12.15. Ja tosiaan 12.15 etäosallistujille alkaa pienimuotoinen tauko, eli kahvittelun aikana ei ole striimausta etäosallistujille, vaan etäosallistujat pääsee mukaan taas kello 13, kun jatketaan asiantuntijoluennon kanssa. Sitten ihan muutama sana tästä meidän hankkeesta, eli tästä Tukea ja vertaisuutta meille hankkeesta, joka tämän tapahtuman nyt myös tänään järjestää. Ihan muutamalla sanalla, mikä hankkeen tarkoitus on, jos ei se ole kaikille vielä tuttu hanke, niin tosiaan meillä on tarkoituksena tarjota neuvontaa ja tietoa ME/CFS-sairaudesta sekä antaa tukea sairastuneille ja heidän läheisilleen sekä tarjota myöskin konsultaatiotukea ja koulutusta sote-alan ammattilaisille tai kuka tahansa sitten aiheesta onkin kiinnostunut. Tämä hanke on 3-vuotinen. Tämä on alkanut tämän vuoden maaliskuussa, eli parisen kuukautta hankeaikaa on takanapäin ja vajaa 3 vuotta vielä edessäpäin. Ja meidän hanketta rahoittaa tosiaan STEA-järjestöavustuksella. Ja mitä me sitten ihan konkreettisesti tässä meidän hankkeessa tehdään, niin me jaetaan meidän hanke 3 pääasialliseen toimintaan. Eli me tarjotaan palveluneuvontaa, vertaistukiryhmiä sekä näitä tietopäiviä, missä me myös tänään ollaan. Sen lisäksi tähän palveluneuvontaan kuuluu alatavoitteena tämä ammattilaisille suunnattu koulutus- ja konsultaatiotuki, ja sitten taas vertaistukiryhmiin kuuluu alatavoitteena vapaaehtoistoiminnan koordinointi. Mutta pääasiallisesti puhutaan siitä, että me tarjotaan neuvontaa, tukea ja tietoa tässä hankkeessa. Ja mitä se palveluneuvonta sitten ihan konkreettisesti tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että tarjotaan tietoa ja tukea ME/CFS-sairastuneille ja heidän läheisilleen sekä myös henkilöille, jotka epäilee, että voisi olla ME/CFS-sairastunut, niin annetaan myöskin tukea ja neuvoa niillä alkumetreillä sitten. Ja pääasiassa palveluneuvonta kattaa oikeiden sosiaalipalveluiden ja sosiaalietuuksien äärelle pääsemisen, mutta toki pyrimme auttamaan niissä kysymyksissä, mitä yhteydenottajalla sitten yleisesti muutenkin on. Sen lisäksi palveluneuvonnassa luodaan myös kirjallista tukimateriaalia, joka tulee ihan kaikkien saataville nettiin. Tätä kirjallista materiaalia ruvetaan varsinaisesti tuottamaan vasta ensi vuonna, mutta tänä vuonna toki kerätään jo ideoita ja toiveita siitä, että mitä tällainen kirjallinen materiaali voisi olla. Tähän mennessä ehdotuksena on tullut
erilaiset esitteet, jonka voisi ottaa vaikka mukaansa, kun menee tapaamaan terveydenhuollon työntekijää tai vaikka sosiaalitoimeen, missä olisi pähkinänkuoressa, että mitä ME/CFS on ja mitä tarkoittaa, kun sitä sairastaa. Mutta vinkit tosiaan otetaan vastaan, jos sellaisia tulee. Ja tosiaan tähän kuuluu myös alatavoitteeksi se sote-alan ammattilaisten kouluttaminen. No sitten tästä vertaistuesta, niin tosiaan vertaistuen avulla me pyritään auttamaan, sopeutumaan sen sairauden mukanaan tuomiin muutoksiin siellä arjessa. Me tarjotaan vertaistukiryhmiä pääasiassa etänä Teamsin välityksellä sekä myöskin yksilöllistä vertaistukea sovelluksen kautta. Näitä vertaistukiryhmiä ohjaa joko hankkeen toinen työntekijä Tiina Herttuainen, kenen vastuulle tämä kokonaisuus kuuluu, mutta ryhmää voi yhtä lailla myöskin ohjata koulutettu ja tehtävään perehdytetty vapaaehtoinen. Ja tähän kokonaisuuteen tosiaan kuuluu myös tämä vapaaehtoistoiminnan koordinointi. Tänä vuonna jo jonkun verran ruvetaan perehdyttämään uusia vapaaehtoisia ja varsinaisesti kouluttaminen ja muu vapaaehtoistoiminta pyöräytetään sitten ensi vuodesta käyntiin. Mutta jos palveluneuvon tai siis vertaistuki ja vapaaehtoistoiminta kiinnostaa, niin voi olla yhteydessä Tiinaan. Ja sitten tämä kolmas kokonaisuus on tosiaan nämä tietopäivät, mitä me hankkeessa tuotetaan koko hankeaikana 14. Nämä on joko tällaisia hybriditapahtumia, että pääsee paikan päälle ja seuraamaan etänä, tai sitten ihan kokonaan etätapahtumia. Ja tarkoituksena on, että tuodaan näissä tapahtumissa tietoa sairaudesta ja erilaisista palveluista ja etuuksista tai mistä sitten ikinä toivotaankaan teemoja esitettävän. Ja myöskin pyritään aina mahdollistamaan näissä tapahtumissa vapaamuotoinen keskustelu ja sitä kautta vertaistuki. Ja sitten vielä päivän ohjelmasta kertauksena sen verran, että etäosallistujien ohjelma jatkuu tosiaan kello 13, kun alkaa fysioterapeutti Laura Mutasen puheenvuoro pacingistä, ja se tosiaan striimataan ja siitä tulee myös tallenne jälkikäteen katsottavaksi. Kahvitauon aikana ei siis ole striimausta seurattavana. Ja tässä kohtaa voidaankin sitten varmaan kiittää etäyleisöä ja laittaa striimi pois ja jatkaa sitten vielä tämän live-yleisön kanssa käytännön järjestelyistä. No niin, ja toivotetaan taas etäyleisö mukaan meidän live-striimiin. Ja seuraavaksi meillä olisi Laura Mutasen asiantuntijaluento pacingistä. Laura luennoi meille aiheesta noin 45 minuuttia ja viimeinen 15 minuuttia säästetään kysymyksille. Me otetaan noin 1 tai 2 kysymystä etäyleisöltä ja noin 1-2 kysymystä täältä live-yleisöltä. Eli jos jotain kysymyksiä tulee etäyleisölle, niin laittakaa kysymykset chattiin. Mutta muuten toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi Laura Mutanen ja pacing. No niin, kokeillaan, toimiiko mikki, toimii vissiin. Joo, tosi kiva nähdä teitä kaikkia täällä ja etänä oleville kanssa. Tervetuloa mukaan. Mennään suoraan aiheeseen, eli pacing omahoidon tukena. Teille, jotka mieluummin haluatte tietoa ruotsiksi, niin tässä on linkkejä, mitä kautta voi sitten ruotsiksi lukea ME/CFS:stä, long covidista ja PMPC-oireista sun muusta. Ja sen haluan vielä tässä sanoa ennen kuin unohdan. Hanna Markkula, kollegani, on saanut häneltä dioja lainaan, eli ei tarvinnut keksiä pyörää uudestaan, eli hyödynnän hänen diojaan. Toki muutamia omiakin dioja on, niin että tiedätte sen tässä kohtaa. It's okay if you need to pause or slow down now and then. Se on oikeastaan tämän luennon semmoinen niin kuin pääsanoma.
tänään. Kerron vähän, tai tulee vähän johdantoa tähän aiheeseen ja sitten mennään PEM-peseoireisiin, että mitä ne on, koska ne liittyy vahvasti tähän pacingiin. Ja sitten käydään läpi vähän semmoista, että miten sitä omaa oloa voi seurata ja myöskin siitä pacingista ylipäätänsä ja miten sitä voi sykkeen avulla seurata. Ja sitten muutama asiakaskeissi ja lopussa on lisätietoa, mitä voitte sitten itse, mä en tule niitä käymään läpi, että nämä kaikki diat tulee sitten yhdistyksen kotisivuille, mistä voitte sitten itse käydä myös lukemassa ja en kerkiä kaikkia asioita näistä dioista käymään läpi, mutta tarkoituksella on paljon asiaa, että voitte sitten itse rauhassa lukea niitä. No sitten lyhykäisyydessään vielä, että kuka mä oon. Mä oon tosiaan Laura Mutanen, fysioterapeutti ja työskentelen Coronarialla Tampereella. Olen erikoistunut psykofyysiseen fysioterapiaan, mutta myöskin osaamista neurologisesta ja tuki- ja liikuntaelin sairauksista, eli mun mielestä hyvä kombo. Ja mulla käy vastaanotolla asiakkaita, joilla on ME/CFS ja long covid ja sitten pitkäaikaista kipua ja myös muita sairauksia. Olen ollut muun muassa mukana kehittelemässä paljon moniammatillisia työskentelymalleja ja luennoin siitä jonkun verran ja sitten myös tämmöistä asiakaslähtöisestä, niin kuin, miten asiakas kohdataan kokonaisvaltaisesti. Ja tykkään olla tosi paljon luonnossa ja tuosta tuimasta ilmeestä huolimatta, niin sellainen hymy sisäisesti oli tuossakin kuvassa. No sitten, mihin tämä luento nyt sitten perustuu? Perustuu uusimpiin hoitosuosituksiin, tutkittuun tietoon, näyttöön, PEM-peseoireen hallinnasta, pacing-menetelmän ja sykeseurannan avulla. Ei enempää eikä vähempää. Okei, roolit muuttuvat. Monesti munkin asiakkaat kertovat, että entisessä elämässäni pystyin tekemään sitä ja olin aktiivinen monessa toiminnassa ja olin töissä. Ja sitten kun sairastuin, niin nyt on ehkä 20%, 50% siitä energiamäärästä, mitä silloin joskus aikaisin oli. Ja se sairastuminen on tosiaankin semmoinen niin kuin vedenjakaja. Mulla on tässä alkuun pari asiakastapausta, mitkä vaan en näissä sillä sen enempää kerro, mutta halusin ottaa kuitenkin mukaan, että jos ei ole tuttuja, niin voi käydä sitten itsekin näitä lukemassa. Tässä on Paula Ikävalko, fysioterapeutti, joka sairastui long covidiin. Ja hän on yksi niistä onnekkaista, joka on siitä sitten kokonaan kuntoutunut. Muun muassa siellä on ollut tuolla artikkelissa, kun lukee, niin saa selville, että mitä kaikkia keinoja. Halusin ottaa tämän long covidin tähän mukaan, vaikka nyt on ME/CFS:stä kyse, mutta ME/CFS ja long covidissa on paljon yhteneväisyyksiä niin kuin oireiltaan ja sitten patogeneesiltään, varsinkin jos long covid-potilailla on PEM-oiretta. Niin sen takia otin tämän mukaan, että tämä luento hyödyttää sitten myös niitä, joilla on long covid. Sitten, niin kuin täällä on jo nyt nähnyt ja mitä asiakkaitakin tavannut, niin heille, joilla on ME/CFS, niin on hyvin laajasta laitaa, niin kuin ei ole yhtä samanlaista ihmistä. Eli toiset on lievemmin sairastuneita ja toiset on sitten vuoteen omia. Tässä on Niko, 32, joka elää vuoteen omana ja kertoo hänen tarinaansa tässä artikkelissa. Ja hänellä on myös tuommoinen sivusto, mistä voi käydä katsomassa, niin on kirjoittanut vähän omia kokemuksiaan ja sitten myöskin siellä on ylipäänsä ME/CFS-tietoa ja sitten on muita, jotka sairastaa myös ME/CFS, niin ja ovat tehneet muun muassa hienoa tämmöistä valokuvataidetta sinne, niin kannattaa käydä katsomassa. Ja joo, mennään tästä eteenpäin, mutta näitä voisitte klikkailla ja katsella itse sitten myös.
Nyt puhutaan siitä pacingista, mutta halusin myös ottaa mukaan asioita, mitkä ylipäätänsä, mitä suositellaan hoitosuositusten tutkitun tiedon perusteella. Tässä on yhteenvetona, mitä on otettu ME/CFS:n hoitosuosituksista näyttöön, ja sitten on long covid. ME/CFS on osalta 10 eri lähdettä, ja sitten tuossa long covidin osalta 25, ja niistä on tehty sellainen yhteenveto, että mitä tänä päivänä suositellaan. No ensimmäisenä tuolla on moniammatillisuus, eli ihminen tulisi aina kohdata sillai, tai no mä en voi fysioterapeuttina, mä en tiedä kaikkea, eli mun täytyy ottaa avuksi muitakin ammattilaisia, ja sitten yhdessä lähdettäisiin kartoittaa sitä, että mihin asiakas kykenee, sitä kokonaisvaltaista niin kuin toimintakykyä semmoista biopsykososiaalisesta näkökulmasta. Eli mitä ihminen pystyy tekemään siellä omassa elämässään, miten hän syö, nukkuu, peseytyy, mitä hän pystyy harrastamaan, miten vaikka lapset voi siellä ympärillä. Sitten siihen toimintakykyyn vaikuttaa ihan se, että miten sä tulet kohdatuksi terveydenhuollossa. Jos sä kohtaat paljon semmoista epäuskoisuutta, sua dissataan, se vaikuttaa meidän toimintakykyyn ja siihen, miten me jaksetaan. Eli meillä ammattilaisilla, jotka kuuntelette tätä, niin on äärettömän iso rooli siinä, että miten me näitä ihmisiä kohdataan. Ja sitten lähdetään niinku sen pohjalta, kun ollaan tehty sitä laaja-alaista tutkimista, selvitetään myös niitä semmoisia liitännäissairauksia, oireita, niin sen pohjalta sitten tehdään yhdessä realistisia tavoitteita. Yksilöllisesti huomioitaan asiakas. Sitten myöskin tärkeää, että he, jotka ei pääse vastaanotolle, että on myös mahdollisuus tulla etävastaanotolle tai sitten vaikka, että mennään asiakkaan luo kotia käymään. No sitten tämä pacing. Siinä sitä on niin kuin kahta eri. Se, mikä on niin kuin nyt täällä meillä tärkeässä roolissa, on tuo oireisiin mukautettu pacing, mitä hyödynnetään PEM-peseoireissa. Jos ei ole PEM-oireita, niin sitten tämmöistä niin kuin maltillista paluuta aktiivisuuteen voidaan käyttää hyödyksi, mutta ei näissä PEM-oireissa. No, psykologisista menetelmistä ennen on ehkä sitä enemmän, että se voi olla niin kuin yksittäinen hoito, mutta sitä ei enää niin kuin suosita semmoisena yksittäisenä hoitona. Se on siinä niin kuin tukimuotona, koska totta kai kun sä sairastut vakavasti, niin se voi ja monesti vaikuttaakin mieleen. Niin ei me voida sitä poissulkea, että meidän on myös annettava tukea sille mielelle. Mutta se ei ole niin kuin semmoinen niin kuin hoitokeino itsessään. Tärkeää olisi se, että olisi semmoinen niin kuin pitkäaikainen hoitosuhde, että olisi ne niin kuin samat ihmiset siellä ympärillä, jotka tietäisivät susta. Niin nämä on niitä asioita, mitä suositellaan. Ja sitten myös, että annetaan tietoa, näyttöön perustuvaa tietoa, supportia ja sitten ohjataan myös mahdollisesti vertaistuen pariin. No se, mitä ei suositella, tämmöinen niin kuin graded exercise therapy. Mä oon itse joskus aikoinaan myöskin sitä suosittanut, mutta se ei ole se, mitä enää tänä päivänä suositellaan. Eli tämmöistä niin kuin asteittain lisättyä liikuntaa, kun on näitä PEM-peseoireita. Sitten toinen tai tämmöinen niin kuin kognitiivinen käyttäytymisterapia, sitä myöskään ei suositella yksittäisenä hoitomuotona. Ei ole mitään semmoista parantavaa menetelmää, mitä suositaan, joten ei voida yksittäistä, niin, ei mitään semmoista parantavaa. Netissäkin on paljon semmoisia niin kuin parantavia menetelmiä olemassa, mitä mainostetaan, että tämän avulla paranet, mutta näiden tutkittuun tietoon perustuen niin ei pystytä semmoista suosittelemaan. Eikä myöskään mitään semmoisia menetelmiä, jotka perustuu oletukseen, että oireet johtuvat dekonditiosta. Dekonditio tarkoittaa sitä, että jos olet jonkun sairauden vuoksi joutunut olemaan vuoteen omena pidempään aikaan, sulla on lihakset surkastunut, niin silloin suositellaan monesti sitä, että asteittain niin kuin, tosiaan sitä kuntoutusta tehdään, mutta ei suositella tässä, eikä myöskään menetelmiä, mitä käytetään keskushermoston herkistymiseen, sairaus- tai välttämiskäyttäytymiseen tai kehon normaalien viestien tulkitsemista uhkaaviksi, eli nämä ei ole ne, mitä tässä sairaudessa käytetään.
eikä myöskään suositusten mukaan ahdistus, traumat tai oireisiin liittyvä huoli eivät näyttäydy keskeisinä oireita ylläpitävinä tekijöinä, eikä ajatusmallien muokkaamista esitetä parannuskeinona. No sitten vähän ME/CFS:stä ja long covidista sen verran, että niissä tosiaan, niin kuin sanoin, niin on paljon yhteneväisyyksiä oireissa ja muutenkin. Ja yksi niin kuin erottava tekijä on kuitenkin se, että ME/CFS on aina näitä PEM-peseoireita. Long covidissa on noin 50–70%. Joillakin long covid-potilailla siitä kehkeytyy ME/CFS, sanotaan, että semmoinen puolisen vuotta, jos on ollut semmoinen niin kuin voimakas toimintakyvyn alenema siinä, niin sitten voidaan lähteä niin kuin miettiä, että olisiko siellä sitten se ME/CFS. Ja nykytutkimusten mukaan niin sekä ME/CFS:ssä ja long covidissa niin näillä henkilöillä on monesti myös niin kuin taustalla tämmöistä niin kuin yliliikkuvuutta, nivelten yliliikkuvuutta tai sitten tämmöistä perinnöllistä sidekudossairausta, niin kuin Ehlers-Danlorin syndroomaa tai tämmöistä niin kuin yliliikkuvuuskirjon oireyhtymää. No sitten halusin myös ottaa näitä vähän, että mitä niitä muita tämmöisiä, tai niin kuin ylipäänsä liitännäissairauksia, oireita, koska ne on tärkeitä, koska ne vaikuttaa siihen, miten me vaikka sitä, kun me lähdetään miettimään sitä pacingia asiakkaan kohdalla, niin otan tähän muutamia semmoisia asioita. Eli monesti, ei näitä kaikilla ole kaikkia näitä tietenkään, mutta monesti tosiaan, niin kuin sanoin, sitä nivelten yliliikkuvuutta, sit voi olla fibromyalgiaa, ärtyneen suolen oireyhtymää, yläkaularangan instabiliteettia. Sitten puhutaan tämmöisestä syöttösolujen aktivaatio-oireyhtymästä ja POTSista. Mä en näistä sen enempää käy läpi. No, toi POTS on semmoinen aika yleinen kanssa. Siihen siis liittyy tosi paljon kaikkia oireita, mutta se, mistä ehkä tunnistetaan eniten, niin on se, että kun nousee ylös, niin sit sykkeet nousee kovasti siinä. Mutta että näihin kaikkiin liittyy hyvin erinäisiä oireita. No sitten vielä vähän sen siitä, että kun puhutaan long covidista ja siitä oireista, tai ylipäänsä niin infektioista, niin niihin liittyviä pitkittyneitä oireita on ollut ennenkin. On ollut myös ennen koronaa. Meillä on ollut SARSia, meillä on ollut MERSiä ja Espanjan tautia, ettei ole sillä uusi asia. Ja sitten ME/CFS:n takanakin voi olla jotain infektioa, mutta sitten siellä voi myös olla muita juttuja, mutta suurimmaksi osaksi on monesti ollut joku infektio, vaikka influenssa, joka on sitten laukaissut sen ME/CFS:n. Tosiaan niin kuin sanoin, niin paljon yhtäläisyyksiä, myös eroja ja molemmat semmoisia fyysisiä pitkäaikaissairauksia, jotka alentaa sitä toimintakykyä merkittävästi. Ja tosiaan semmoiset niin kuin, keskeisimmät huomioitavat oireet on tosiaan tämä PEM-pese, mennään siihen kohta vielä enemmän mitä se on. Ja sitten tämmöinen niin kuin autonomisen hermoston toimintahäiriö eli dysautonomia. Autonominen hermostohan säätelee meillä sykettä, aineenvaihuntaa, ruoansulatusta, verenpainetta, tosi monia asioita. Sitten on uupumusta, hengityksen, kognitio-ongelmaa, aivosumua, keskittymisvaikeutta, tämän tyyppisiä juttuja. Ja tosiaan ei ole olemassa yhtä ainoaa sopivaa hoitoa, kuntoutusta. Ja keskeisintä se, että selvitetään, onko näitä PEM-peseoireita. Ja jos kärsii PEM-peseoireita, niin ei voi treenata itseään terveeksi. Eli se sopiva suhde sitä aktiivisuutta ja lepoa. Ja oireisiin mukautettu pacing ja sitten tuossa myös se, mitä sanoin aikaisemmin, että se stigma ja sen aiheuttamat haitat tulee tunnistaa ja huomioida, että niin kuin sanoin, niin jos me kohdataan paljon semmoista epäuskoisuutta ja vähättelyä, niin ne vaikuttaa, ne tulee huomioida. No sitten tästä vielä vähän se, että mitä kaikkia muita oireita siellä tosiaan on. Minulla on 2 diaa tähän liittyen. Tässä nyt näkee
no tuossa on tuo keskeisin tosiaan se PEM, mutta sitten siellä on niin kuin vaikuttaa uneen, kognitioon, paljon voi olla kipuja, laaja-alasta, kaikenlaisia. Mä otan tuon toisen diaan, niin siinä on vielä enemmän. Tosiaan se PEM-peseoireet on tietenkin se number one siellä, mutta sitten sitä voimakasta uupumusta, unihäiriötä, sydän-verenkiertoelimistön oireita, hengityselimistön oireita, on paljon monella laaja-alaista kipua kaikissa niin kuin lihaksissa, nivelissä, suolistossa, vatsahermokipua, päänsärkyä on monella. Voi olla erityyppistä päänsärkyä. Ja sitten tämmöisiä neurologisia oireita, aivosumua, kognition kanssa ongelmia, muistin kanssa ongelmia. Tämä lista on pitkä, kaikilla ei ole kaikkia näitä, mutta nämä on semmoisia tyypillisiä oireita ja tosiaan liitännäissairauksia, mitkä tulee ottaa huomioon. No sitten tästä, mikä tämä PEM-pese tosiaan on, niin kun me se määritellään, niin määritellään se näin, että suhteeton voinnin heikkeneminen ja oireiden paheneminen jopa vähäisen fyysisen, kognitiivisen, sosiaalisen tai emotionaalisen rasituksen jälkeen. Suhteeton voinnin heikkeneminen. Eli ei puhuta semmoisesta, miten me tai ennen kuin sairastumista, niin semmoista, mikä silloin ehkä ajateltu, että onpa väsynyttä uupumus, niin se ei ole sama asia. Ilmenee yleensä viiveellä, voi kestää 12-48 tuntia, joillakin tulee se heti sen jälkeen. Ja voi tosiaan kestää päiviä, viikkoja tai kuukausia tai pidempään. Ei ole psykosomaattista alkuperää ja eikä siihen liity tämmöistä välttämiskäyttäytymistä tai inaktiivisuutta. Itse asiassa mä otan mun paperista, luen se mitä nyt niin kuin tiedetään, niin PEM-oireita mahdollisesti selittäviä tekijöitä niin on tämmöisiä muun muassa pieniin verisuoniin liittyviä muutoksia, jotka aiheuttavat vähäisempää verenvirtausta elinten läpi sekä kudosten hapen niukkuutta. Yksi selittävä tekijä. Sitten on solujen energiantuotannosta vastaavissa tämmöisissä niin kutsutussa mitokondrioissa niin poikkeavaa toimintaa. Voi olla lihasten toimintaan liittyvää fatiikkia sekä immuunijärjestelmän poikkeavaa toimintaa. Mutta tosiaan, kun on tehty tutkimusta, niin vuodenlevossa olleilla potilailla, jotka tosiaan jonkun muun sairauden vuoksi joutuneet olla vuodenlevon omaisia, niin on nähty sitä merkittävää lihasten surkastumista, mutta sitä ei ole havaittu long covid tai ME/CFS-potilailla. Eli mutta heillä on havaittu sitten kuitenkin tämmöisiä niin kuin enemmän kakkostyypin lihassoluja, eli nämä on semmoisia niin kuin hitaampia lihassoluja. Ja sitten on myös löydetty, että lihaskudoksessa olisi vähemmän tämmöisiä niin kuin hiussuonia, eli sitä verenkiertoa vähän vähemmän. Eli tämmöisiä tutkimusten perusteella, mutta ei sitä lihassurkastumista. No sitten tässä on niinku kaikkia oireita, tai mitä niinku sit PEM-peseoireista tulee, niin tässä on niinku lihavoituna ne, mitkä on niinku tyypillisimmät, eli lihaskipu, särky, uupumus, vaikeus ajatella selkeästi, sanojen löytämisvaikeus, valo, ääni ja hajuyliherkkyys, toivottomuus. Niin kuin näette, niin tämä lista on pitkä, niitä on paljon kaikkia, mutta se on hirveän yksilöllistä, että minkälaisia oireita kenelläkin on. No sitten sen verran vielä, että tosiaan niin kuin sanoin, niin kertaan, kaikilla ME/CFS-potilailla on PEM-peseoireita, long covidista sairastavilla noin 50–70%. Ja tosiaan viiveellä tyypillisesti tulee nämä oireet. Asiakkaat yleensä kuvailee, että se olisi semmoinen myrkytetty olo tai pahin romahdus tai semmoinen pahin mahdollinen krapula. Sitten mä olisin juossut vaikka jonkun maratonin, niin semmoinen olo. Ja tosiaan voi kestää päivistä useampaan viikkoon ja ei helpotu normaalisti levolla ja kestää vähintään semmoinen 14 tuntia. Mutta se on tietenkin, niin kuin sanottiin, yksilöllistä, että se riippuu siitä sairauden asteesta, onko se kuinka vakava, niin poispäin. Ja sitten myöskin, että mikä se rasitus on ollut siellä takana, ja sekin on yksilöllistä, mikä rasittaa ketäkin.
toipuminen saattaa vaatia vuoden lepoa, ei kaikilla, mutta tosi monesti se vaatii vuoden lepoa. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin voidaan luotettavasti erottaa tästä liikkumattomuudesta johtuvasta huonokuntoisuudesta kärsivän henkilön fyysiseen rasitukseen liittyvästä vasteesta. Ja se on tärkeää niin sit tosiaan selvittää, että niin jos olo huononee sen aktiivisuuden jälkeen, niin kuinka kauan se sit tosiaan kestää, että sit lähtee myös sitä niin miettiä, että tuossa kerron myöhemmin, että miten sitä voidaan sitten lähteä välttämään näitä penpeseoireita. No sitten, mikä kaikki voi laukaista penpeseoireen? Te, jotka sairastatte ME/CFS, niin varmaan tiedätte, että sen takana voi olla monia asioita. Jos puhutaan tämmöistä fyysisistä, niin ihan tämmöiset perusarkitoimet, niin kuin hiusten peseminen, harjaiden hampaaminen, ruoanlaitto, ihan kaikki mahdolliset työntekoa, kaikki kognitiivisen niin lukeminen, kirjoittaminen, somettaminen, pitkät keskustelut, joillekin se, että sä keskustelut vieraiden ihmisten kanssa voi olla se, joka sitten aiheuttaa sen uupumuksen eri lailla kuin sitten vaikka tuttujen ihmisten kanssa. Kaikki tämmöiset iloiset, ikävät tapahtumat, häät, hautajaiset, ihan laidasta laitaan. Sitten tämmöiset niin kuin hormonaaliset muutokset, että monet kertoo vaikka, että kuukautiskierron että saattaa niin kuin vaikuttaa siihen monella, että silloin vaikka ennen kuukautisia niin jaksaa huonommin kuin taas sitten sen jälkeen. Ja sitten raskaus, miehilläkin menopaussi, tämän tyyppiset hormonaaliset muutokset. Ja no sitten kaikki ympäristötekijät, sää, miten sää elää, vuoden ajat, lämpötilat, erilaiset allergeenit, kaikkea mahdollista. No sitten tässä on erään Hannan asiakkaan kuvia tässä luvan kanssa. Tuossa näette vasemmalla, että silloin kun on hyvä päivä, niin on sillai virkeänä ja ei näy niin kuin ulospäin, että on mitään, mutta sitten kun on se huono päivä, niin sitten saatetaan olla happiviiksien kanssa siellä kotona vuoteen tai lattialla tai missä ikinä, ei päässä ylös. Ja tässä myös vähän, että mitä on niin kuin kuvailu, että minkälainen se olo. Tuossa on hyvin tuossa oikealla, ja se on flunssan kaltaista uupumusta, todella raastavaa. Olin ennen urheilija, minulla oli hyvin intensiivinen työ, joten tunsin paljon uupumusta noista aktiviteista. Mutta tämä ei ole sellaista uupumusta. Tämä on sellaista uupumusta, jota tunsin, kun sain harvoin flunssan vuosia sitten. Se flunssa kesti muutaman päivän, eikä vuosia kuten nyt. No miten me voidaan sitten lähteä seuraamaan sitä omaa oloa, että me pystyttäisiin välttämään näitä PEM-peseoireita? No yksi tapa on tämmöinen aktiivisuuspäiväkirja. Tuossa pystyy sitten klikkaamaan sen, voi käydä tosiaan itse katsomassa, jos ei ole tuttu itselle, niin sieltä semmoisen ja hyödynnän sitä myös mun asiakkaiden kanssa. Eli sinne kirjataan ylös niitä aktiviteetteja päivän aikana ja siinä voi merkata tosiaan, että mikä on semmoinen niin vähän kuormittava, enemmän kuormittava ja hyvin paljon kuormittava. Ja sitten myös merkataan, että milloin on sitä lepoa ja niin poispäin. Sitten jos tykkää sykekelloa käyttää, niin sitä voi myös käyttää semmoisena seurantatapana. Eli sieltä sykettä seurataan sitä leposykettä ja miten se syke elää siinä rasituksen aikana. Voidaan myös käyttää tämmöistä Porin asteikkoa. Ammattilaiset varmasti moni tunnistaa tämän. Tämä on semmoinen modifioitu asteikko. Näytän sen kohta. Ja sitten jos on semmoista, että happisaturaatio niin kuin laskee, jos on sitä tai havaittu semmoista alhaista happisaturaatiota, niin voi myös sitä seurata. Se on sellainen laite, mikä laittaa sormeen ja helppo vaikka itsekin seurata, että voi ostaa muutamalla kympillä muistaakseni. Tässä on tämä Porin asteikko. Tässä on niin kuin 0–10. Ammattilaiset tietää, että se on 6–20, mutta tässä on, niin kuin, tämä on helpompi tätä seurata. Ja tuossa on niin kuin 1 ja 2, eli hyvin kevyt. Se on se taso, millä tulisi niin kuin siinä niin kuin alkuun olla. Sitten kun on mennyt vaikka vuosi,
pari, 3 enemmän aikaa, niin voi ehkä jossain kohti sitten siirtyä tuonne enemmän rasittavan puolelle, mutta alkuun varsinkin niin se olisi tosi tärkeää, että pysytään siinä hyvin kevyessä ja kevyessä. Kun me tiedetään kaikki, niin ei se ole niin helppoa ja joutuu niin oikeasti hakemaan sitä, että missä se mun raja menee, mutta se on se. No sitten tästä pacing-menetelmästä. Alkuun tässä tosiaan hoitosuositukset, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin suositellaan tätä pacingia. Tuossa on muutamia niin kuin näitä, mitä voi käydä lukemassa. Se on duodecimia, WHO muun muassa. Eli keskeisin kaikissa long covidin ja MSF:n hoitosuosituksissa suositeltu menetelmä on aktiivisuuden ja levon rytmitys oireisiin mukautuen pacingin avulla. On myös todettu, että PEMPESE-oireen huomiotta jättämisen on todettu kaksinkertaistavan ME/CFS-potilaiden toimintakyvyn heikkenemisen todennäköisyyden. Eli se on aika paljon se. No sitten, tämmöinen dia löytyi sieltä, ja mun piti itsekin googlata, että mikä tämä honeycake-juttu on, ja sitten kysyin Hannaltakin tästä. Niin tuo honeycake, hunajakakku on semmoinen, kun sitä tehdään, niin ymmärsin, ehkä joku teistä on tehnyt sitä, mutta siinä tehdään jotain, ja sitten se annetaan imeytyä, ja mitä ikinä, ja sitten siinä on niin tauko, ja sitten taas tehdään jotain, ja sitten tauko, ja niin poispäin. Eli vähän, tai se on se, tavallaan se idea siinä pacingin takana, että me tehdään jotain, sitten meillä on tauko, ja sitten taas tehdään ja tauko. Se, että kuinka paljon me tarvitaan taukoa, miten paljon me voidaan tehdä, niin se on yksilöllistä, ja kaikki, niin kuin tuossa puhuin aikaisemmin, niin kaikki semmoiset liitännäisoireet, sairaudet sun muut, ne vaikuttaa siihen. Ja sitten monilla, ainakin munkin asiakkaat, niin monet on semmoisia niin kuin ollut, että se oma niin kuin tavoite on monella, että haluaisi niin kuin oikeasti päästä sinne aika korkeallekin huipulle. Monet on ollut niin kuin aikaisemminkin semmoisia hyvin niin kuin tekeviä ja meneviä. Mutta sitten voi pitää sitten pikkuhiljaa niin kuin sopeutua, että se oma Mount Everest onkin tämä vähän niin kuin matalampi vuori. Eli että se on ehkä, tai ei ehkä, vaan se on sitten se Mount Everesti toi alempi. No sitten, pacing. Ei tarkoita aktiivisuuden välttämistä, vaan sillähän me halutaan, että me pystyttäisiin tekemään edes jotain semmoista, mikä on itselle mielekästä. Pääidea siinä on, että aktiviteetteja tehdään tauottaen, yksilöllisen rasituksen siedon mukaan, siten, että voimavaroja ei ylitetä, valiten energiaa säästäviä toimintatapoja ja priorisoidaan. No tähän kuulostaa helpolta, mutta ei se ole monesti niin helppoa, että monesti joutuu todellakin hakemaan sitä vähän, että missä se oma, tuossa vasemmalla on tuo rasitusikkuna, että minkälainen se mun rasitusikkuna on, miten korkea, matala, riippuu, niin kuin sanoin, niistä monista eri tekijöistä. Ja että pysyisi siellä rasitusikkunan sisällä, ettei mennä sinne ylös, jotta sitten tiputtaisi tuonne hirveästi alas. Ja kohdistuu oikeastaan kaikkiin arjen toimintoihin. Niin kuin tuossa sanoin aikaisemmin, niin PEMPESE-oire laukaisee kaikki mahdollinen, niin sit pitää myös sitä tauottaa kaikkia mahdollisia juttuja. Eli me halutaan vähentää tai välttää näitä PEMPESE-oireita, jotta ihminen pystyisi sitten olemaan edes jollain tasolla mukana siinä elämässä itselle tärkeissä asioissa. Eli halutaan löytää sellainen aktiivisuuden taso, joka ei päivästä toiseen toistettuna niin aiheuta näitä PEMPESE-oireita. Tässä on hyvänä ohjenuorana tämmöinen, niin kun puhutaan 3 D:stä ja 4 P:stä. Eli opetellaan sitä, mietitään, että mitkä asiat voisi olla semmoisia, mitä mä voisin niin kuin poistaa mun elämästä, mitä mulla oli aikaisemmin, vähän karsia. Ja sitten sit mietitään, että no mitä mä voisin delegoida esimerkiksi sille avustajalle, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että se ei ole sitä, että tehdään yhdessä avustajan kanssa, vaan että mitä mä voisin niin kuin delegoida sille avustajalle esimerkiksi, tai kenelle sitten voisi. Tai sitten mitä mä voin siirtää. Se Niko siinä alussa, minkä näytin, niin hän käy vessassa 3 kertaa viikossa.
voinko mä siirtää hiusten pesemisen vaikka, tai mitkä on ne asiat, mitä joutuu itse siirtämään. Sitten me tarvitaan suunnittelua, päiviä, viikkoja, missä järjestyksessä mä teen mitäkin ja mitä mä voin tehdä päivässä, jotta mä jaksan. Tauotetaan, priorisoidaan ja myöskin toi niin kun asento, position, eli se mitä mä ennen tein seisten, voinko mä tehdä sen istuen tai selinmakulla. Eräs mun asiakas lukee sillä, että hän on selinmakulla ja siinä on semmoinen, niin kuin, mikä se on semmoinen teline, että siihen ei tarvitse itse laittaa käsiä, että niin kuin siinä sitten pystyy jonkun aikaa tekemään asioita. Puhutaan tosiaan oireisiin mukautetusta pacingista, kun on PMPC-oireita. Tosiaan tauotetaan niiden oireiden mukaan ja niitä aktiviteetteja tehdään sen oireiden esiintymisen ja voimakkuuden ohjaamalla tasolla. Ja niitä voidaan lisätä tai poistaa niitä aktiviteetteja. Ja niin kuin sanoin, niin siihen vaikuttaa kaikki nämä hormonaaliset muutokset, vaikka kuukautiskierto esimerkiksi naisilla voi olla, että just ennen kuukautisia niin jaksaa vähemmän ja sitten kuukautisten jälkeen niin pystyy vähän enemmän, niin senkin mukaan sitten elää vuoden ajan sun muun. Ja sitten, että yritettäisiin välttää näitä push and crash-syklejä, eli että tehdään hulluna silloin, kun pystytään, vaikka se niin kun tuntuisi siltä, että ihanaa, kun mä nyt jaksan, ja sitten tuleekin seinä vastaan. Ja tämäkin on semmoinen, että täytyy tässä olla pyrkiä olemaan mahdollisimman lempeä itsellekin, että tämä oppii sitten ajan kanssa näitä asioita. Mutta se, että meille ammattilaisillekin tärkeää just se, että me näissä asioissa opastetaan sitten asiakkaita ja ettei sitä tekemistä sinne lisätä liikaa. Ja myöskin sitten seurataan tai suunnitellaan sitä toimintaa pitkäaikaisesti, että se ei ole vaan seuraan koko ajan sitä mun kelloa. Kohta puhun vähän enemmän vielä sit sykeseurannassa kellon kanssa, mutta se on sitä pitkäaikaista suunnitelmallisuutta. No, tässä on tästä seurannasta. Tosiaan nykyään kun on näitä älykelloja ja teknologiaa voi hyödyntää, niin jos siitä tykkää, niin se kannattaa ottaa mukaan avuksi. Eli se seuranta paljastaa sillä aika hyvin kuitenkin niitä palautumisen ongelmia. Ei puhuta stressistä, vaan palautumisen ongelmista. No sitten kun puhutaan tästä sykkeen seurannasta, niin sit voisi ehkä kysyä, että miten mä sitten seuraan sitä sykettä ja mitä. Niin voidaan lähteä siitä, että lähdetään sitä leposykettä seuraamaan. Jos sä käytät kelloa, niin aamulla ennen kuin sä nouset sängystä, niin katot sen sun leposykkeen, kirjaat ylös 7 päivän ajalta ja otetaan sieltä se keskiarvo. Sitten voi myöskin, jos ei ole kelloa, niin voi ottaa sen ranteesta sen sykkeen, mitata kuinka monta iskuu minuutissa. Ja sitten kun me saadaan se keskiarvo, niin kirjataan se ylös. Ja sitten me saadaan tämmöinen anaerobisen kynnys siitä. Eli se anaerobinen kynnys, eli sen jälkeen alkaa tuottaa maitohappoa lihakset, niin me halutaan löytää se kynnys ennen kuin mennään sen yli. No sitten mitä suositellaan on se, että kun on näitä PMPC-oireita, että sit se kun löydetään se anaerobinen tai se keskimääräinen leposyke, niin sit siihen lisättäisiin 15 sydämen iskua minuutissa. Se voi olla haastavaakin ja voi olla, että se tuntuu mahdottomalta, niin sit voi myöskin ajatella sillä, että voidaan suositella myös, että otetaan 100, ilman että sä lasket sitä sun anaerobista kynnystä, niin sä otat 100 sydämen iskua, josta sä lähdet sitten sä lähdet testaamaan sitä, että okei, sulla on se 100 se sun maksimi ja kokeillaan sitä. Siihen seurantaan totta kai vaikuttaa esimerkiksi beta-salpaajat, jotkut käyttää niitä ja sitten jos on tätä POTS-oireilua, niistä sen enempää, mutta se pitää huomioida siinä. Eli sitten jos on
vaikka POTS-oireilua, niin voi olla, että niin kuin helpommin useammin menee sen rajan yli, eikä sit voi samalla lailla sitä seurata siinä. Ja sitten vähän seuraillaan sitä, että okei, että me ollaan otettu joku anaerobinen kynnys, sitten mulla tulee silti oireita rasituksesta, vaikka mä oon ollut siinä anaerobisessa kynnyksessä, niin sitten me ehkä joudutaan laskea sitä lepoa sinne ottaa. Tai sitten jos huomaa, että okei, että mä pystynkin tekemään aika hyvin, ei tule oireita, niin sitten voi ehkä pikkasen alkaa nostaa sitä rajaa. Ja tosiaan seurataan sellaista pidemmän aikavälin trendiä, että ei sillä, että sun tarvii niin kuin koko ajan sitä kelloa, että missä mun syke nyt menee, vaan enemmänkin sillä niin kuin useamman päivän viikkojen ajalta seurataan sitä trendiä. No sitten kun mietitään sopivan mittarin hankintaa, niin tässä lopussa lisätiedoissa on sitten enemmän noista kelloista, että minkälaisia kelloja on olemassa, mutta siinä voi olla ehkä, esimerkiksi Polarilla on näitä, siis sykevyömittaus on niin kuin kaikista luotettavin, mutta se voi, jos on hengitysoireita, niin voi tuntua pahalta, tai sitten jos on ihottumaa tai muuta, niin ei ehkä ole se paras vaihtoehto. Mutta sitten ja sitten voi ehkä haluta semmoisen kellon, mikä hälyttää, kun sykeraja ylittyy. Ja haluaako sitten semmoisen kellon, josta voi siirtää tietoa johonkin, jotta sitten voi antaa sitä tietoa vaikka fysioterapeutille, lääkärille. Hinta-laatusuhdetta totta kai joutuu miettimään, ja sitten, että haluaako kellon, sormuksen, sykevyön, tämmöisiä asioita. Eli jälleen kerran seurataan vähän sitä pidemmällä aikajanalla sitä palautumista, jotta löydetään se yksilöllinen baseline. Ja sit just, että miten se keho reagoi kuormitukseen, mikä on palauttavaa itselle, ja miten oireet, niiden voimakkuus vaikuttaa siihen sykkeeseen. Ja niin kuin sanoin, niin voi esimerkiksi se kuukautiskierto, tunteet, ruokavalio, lämpötila, tämän tyyppiset jutut vaikuttaa, niin seurataan sitä sitten. No sitten vielä, että ei tosiaan ole yhtä oikeaa tapaa toteuttaa pacingia tai sykeseurantaa. Opastetaan PEMPESE-oireista ja niiden vaikutuksista sekä unen ja levon merkityksestä, ja sitten tietenkin kaikki ravintoasiatkin on tärkeitä siinä myös tietenkin. Sitten selvitetään tosiaan yksilöllisiä triggereitä näiden sen päiväkirjan tai mittarin avulla, ja se rasitusikkuna mietitään sen mukaan sitten se aktiivisuussuunnitelma ja se leposykkeen ja anaerobisen kynnyksen määrittäminen. Ja sitten tosiaan sitä hälytystä voi käyttää, jos haluaa, joku kokee sen etuna, toiset sen vähän stressaavampana. Ja muu oma hoito tietenkin tärkeä myös siellä. Eli PEMPESE-oireista kärsivät ei voi treenata itseään terveeksi. Sopiva suhde aktiivisuutta ja lepoa on lääke. Pacing kohdistuu kaikkiin arjen aktiviteetteihin, eli tavoitteena minimoida, välttää mahdollisesti PEMPESE-oireet tai oireiden paheneminen ja optimoida se toimintakyky pitämällä rasitus yksilöllisesti sopivissa rajoissa. Aktiviteetteja tehdään tauottaen, oli ne 4 P:tä ja 3 D:tä. Voidaan käyttää tätä siinä tukena kuormituksen ja palautumisen arvioimissa. Voi hyödyntää muun muassa sykevälivaihtelun ja leposykkeen seuraamista. Yes, tässä on yksi mun asiakaskeissi, luvan kanssa sain näyttää teille. Tässä on niin kuin kokonaisvaltaisesti tästä toimintakykyä kartoittanut. Alkutilanne oli tämä, diagnosoitiin ME/CFS 2022. Oli nivelten yliliikkuvuutta, toki edelleen, kipuja lähinnä ranteissa ja nilkoissa, kävellessä välillä yhtäkkinen tunne, niin kuin joku tunkisi puukkoa nilkkoihin, kirkkaat valot sattui päähän, pelkkä hengitys ajoittain hyvin raskasta, PEM-oireita oli usein. Käveli kepin kanssa kauppaan, kävelyä maks 500 metriä
hiuksia ei pessy lainkaan, hampaat harjas sillai, maaten altaan päällä, nukku lähinnä. Ja oli diagnosoitu masennus useampaan otteeseen ennen tätä ME/CFS-diagnoosia, hyvin tavallista. Mitä tehtiin fysioterapiassa, niin pääpaino noissa kehon toiminnossa, eli kokeiltiin akupunktioita siellä, pehmytkudosmobilisointia, lämpöhoitoa, kevyitä liikkeitä, kehotietoisuusharjoittelua. Parhaiten on toiminut Neurosonic ja sitten pacing asiakkaan mukaan. Sitten on myös lämpöhoitoa ja kevyt pehmytkudosmobilisointia hyödynnetty, mikä on toiminut. Edelleen on kipuja, jos on enemmän rasitusta, aistiyliherkkyyttä. Seksuaalinen kanssakäyminen on fyysinen suoritus tai kuormitustekijä, mutta tärkeä sen oman muun hyvinvoinnin kannalta. Hän opiskelee tällä hetkellä kokopäiväisesti, mutta tarvitsee paljon suunnittelua, eli suunnittelee tarkkaan aina päivänsä, tauottaa ja tekee asioita, niin kuin esimerkiksi pukeutuu istuen, niin kuin puhuin siitä, että tarvitaan suunnittelua, miettiä sitä asentoa, näitä juttuja. Ja musiikkiharrastuksista ei selviä ilman oireita, mutta tärkeää myöskin se mielenterveydelle. Stressitekijöinä esimerkiksi taloudelliset huolet saattaa näkyä lihasheikkoutena. Esimerkiksi suoliston tyhjentäminen on vaikeampaa. Muut vaikuttavat tekijät on, mitä on tässä löydetty matkan varrella, niin ruokailu, kuukautiskierto, keskustelut vieraiden ihmisten kanssa. Hänellä on nykyään apuvälineenä pyörätuoli, keppi, suihkutuoli, pienapuvälineitä, vartaloa tukeva vyö ja selkätuki, älykello, josta seuraa sykettä, siellä on hälytys, aurinkolasit, kuulokkeet. Avustusta on henkilökohtaista nykyään se 20 tuntia kuukaudessa. Ja tässä on toinen asiakastarina, vaikea ME/CFS, POTS, MCAS, hypermobiliteetti, Eeva-Marian runo. Siinä minä makasin kivipedillä, ilmeet ja ajatukset kivettyneenä, elämä riisuttuna, pukuna lähes tauoton kärsimys. Kuitenkin yhtenä kappaleena, hyvyyden, kauneuden ja rakkauden ympäröimänä. Oli esimerkiksi ennen fysioterapiaa niin paljon tämmöisiä PEM-oireita ja paljon käyntejä sairaalassa ja happiviikseillä joutui monesti olemaan. Olen itse sanonut, että lääkehoidon lisäksi niin fysioterapia eli tämmöiset niin kuin pehmytkudos, mobilisoinnit ja sitä pacing niin on ollut tärkeimmässä roolissa. Eli tämän avulla, vaikka tämä on niin passiivista hoitoa, niin se mahdollistaa sen, että hän pystyy olemaan aktiivinen siinä omassa elämässään. Eli mä sanoisin, että se on myös sellainen aktiivinen hoitomuoto. Eli hän pystyy nyt välillä käymään vaikka kauppakeskuksessa, kahvilassa, konsertissa. Tämmöisiä tärkeitä asioita, ei edelleenkään terve, mutta pystyy tekemään semmoisia itselle tärkeitä asioita. Niin se olisi myös viesti meille ammattilaisille, että se on aktiivinen hoito, mitä me annetaan niille, että pystyy olemaan itse aktiivisia omassa elämässään. Yes, pacing. Muistetaan validoida asiakas, ihminen meidän edessä. Luoda turvallisuutta, huomioida yksilöllisesti. Me ei pystytä parantamaan, mutta me voidaan silti hoitaa. Kaikki mitä tehdään, niin tulisi olla näyttöön perustuvaa, oireisiin mukautettua. Ei liikettä, tai liikettä, mutta ei harjoittelua. Se on se aika, ei toistomäärät ja ei pusketa oireiden läpi, eikä koskaan viedä toivoa pois. Aloitetaan hitaasti ja rauhallisesti. Uskotaan ja kuunnellaan. Ja lopuksi, there is a difference between listening and hearing, just as there is a difference between seeing and knowing. Kiitos mun puolesta.